Sukusan radio. Kahvitauko, kahvitauko. Mätäkuu juttuja kuutaa radiotta. Tämä on kahvitauko ja kerromme mätäkuu juttuja ja JP. Ja tämä on mätäkuu juttuja. Nyt kerron juttua mätäkuutta. Minä olen Matti Backman ja mätäkuu on kantan perinteettä loppukesästä oleva kuukauden pituinen ajanjatko. Mätäkuu näkyy harvemmin nykyään uomaitita kalentereita. Satoja vuotia mätäkuu oli kalentereita merkitty. Kaikki 3,7-23,8 aikavälille. Yliopiston almanakka oli viimekin merkittynä vuonna 1995. Mätäkuun perinne juontaa alkuta jo tuhantien vuotien takaa muinaisesta Mesopotamiasta, jolloin kesän kuumin aika tunnettiin koirapäivien nimellä. Mikun kahvi tauolle? Mätäkuu juttuja kuutaa radiotta. Nimityt mätäkuu on käännöt virheen tehuautta. Sakkatta otettiin käyttöön käsite rooden monat, joka tarkoittaa katkeamit kuuta. Tanskaiset käytivät tanan muonto rooden monet mätäkuu. Nimi mätäkuu kulkeutui sitten Tanskatta Ruottiin Suomeen. Suometta käsite mätäkuu otti käyttö jo Mikael Agricola. Mätäkuu oli merkittynä suomalaisiin almanakkoihin aina vuoteen 1995 saakka. Ennen kylmälaitteiden keskimittä tämän vuoden kotteen ja kuuminaika tai elintarvikkeen pilaantuma nopeammin kuin tavallisesti, joten loppujen lopuksi virheinen mätäkuu kuvaakin tuota aika paremmin kuin koirakuu. Helsinkiläiset lääkärit selvittivät mätäkuun todenperäisyyttä. Mätäkuun aikana myös leikkauksen jälkeiset haavainfektiot olivat yleisempiä. Kansankielettä puhutaan jotkut mätäkuun jutuista. Tällöin tarkoitetaan heinä-elokuutta kerrottavia luotettavuudelta epämääräisiä uutisia, koska ketään ei tapahdu mitään. Mätäkuu juttuja kuutaa radiota. Sitten mätäkuu on semmoista, että jos ihminen on haava, niin sä saat tätäkaan merkimään, kun on mätäkuu, ja sitten saattaa tulla kipeäksi, kun ne märkii ne haavat. Että Suomessa on heinäkuussa mätäkuu huonekärpäinen maailman vaarempi kuin hyttyjä. Mätäkuun juttuja. Jäätömakoja tuu uuteen, esimerkiksi on tuu tinapin makuista jäätöä ja on tullut tuokokumakuista jäätöä, tomaattimakuista jäätöä ja vaikka ihan lihan makuista jäätöä. On tullut myöt. Kuusan radio. Kahvitauko. Mätäkuun juttuja. Voisin väittää, että tietyt eläimet on vaarallisempia kuin toiset. Varsinkin voisi sanoa vaikka linnuista, että ne on vaarallisia. Ainakin jotkut niistä. No, vaikka tintit. Kuusan radio! Kahvitauko. Mätäkuu juttuja. Ja niitä voi olla vaikka, että ulkon tulee niin paljon sisälle noita hyönteisiä, ettei voi olla ollenkaan. Mätäkuu juttuja. Mätä puhuta, kun mä puhutaan, että mätä paljon, että Mitä kaikkea? Juttuja.
Kuusaariassa. Mätäkuujuttuja, eli merettä on ollut paljon petoeläimiä, esimerkiksi valaita on nähty merettä ja krokotiileja ja merihirviöitä. Eikä ei voi uida. Mätäkuujuttuja kuutaan radiota. Mätäkuujuttuja Suomessa on metsissäni, se on vampyri kuin metsissä, etten ihmissusio ja sitten on tuon ja verikoiri ja kaikki semmoisia. Kuusan radio. Mätäkuujuttuja Kuusan radio. Sitten myöskin sisällä voi olla vaikka se seinillä noita isoja lutikoita. Mikon kahvi tauolle? Mätäkuujuttuja Kuusaan toosassa. Kuusaan radio ja mätäkuun kahvitauko ja tiivissä Päivi, Peppe, Piipe ja Tommi ja Antio ja Matti. Jari Matti. Valheelit ja täkkön myyjä. Kive lakon täkkön, koppan köydyn asiasta ovat kertoneet. Yhtiölle asha, josta vasta häkköltiin, kun se pyydistä. Tulee kysymyksen ratun pyytiä, viimeisinä kotipyytinä. Asiakkaille toki ole kattuutu, asiassa äkkö oppi, kun tiedy. Päivit on esimerkiksi kymelakkoon äkkön nimistä. Meille on aatettu kertoa, ne mitä kymelakkoon äkkö on opettanut äkkön pyyilmoituksista. Laitetaan toiminnan toutuu useita kertoo. Energialiitit on jäljettä ollilaisineen. Äkkön kuljupauksia ovat yhtuneet. Muun muassa tarhun huolesta. Esimerkiksi aurinkon paneja on kaupattu tukkua hinta. Ei tuhansia ei voi kallipalla. Kimelakko täkki sopimuksia ei tyytykään. Muu yrityksi, että kehotetaan aina tarkastamaan pöydän henkilöitys. Kyllä tulee olla mukanaan, edustamana täysiä henkilökohti. Toidamme yhdyneen kuitenkin ja askeiset palveluiden kautta. Ja toimitiketämme on aina omalla nimellämme. Enkä tunnu tai koskaan tule kertoa, ellei siellä varmakin mihin sitä käytetään. Kuusaan radio. Kahvitauko. Yeah.